WhatsAppiin tuli viesti, että Pajari napannut Konepellille jotain. En tiedä pitääkö paikkansa, mutta kohtahan se selviää, kun Sami Pajari sieltä kovaa vauhtia lähestyy. Joo, hän on tuossa viimeisessä väliajassa ollut 3,6 sekuntia Evansia hitaampi. Että Riku nyt sitten silmä tarkkana katsoo, että onko siellä autossa jotain ylimääräistä vaiko ei. Sami Pajari lipuu tuolta maaliviivan jälkeen tänne maali AT:lle ja kyllä katsojat ovat olleet tarkkana, jotain tuossa Konepellin päällä on. Katsotaan vielä, että mitä se on, kun päästään, tai auto tulee tänne lähemmäksi. Mitä Tää? Se on varis! Nyt on ensimmäinen, se on varis. Nyt on henki pois varikselta. Kyllä. Tässä sanotaan, ja nyt se poistetaan siitä sitten. Varis lähtee nyt, joo. Aikamoista. Mennään kuuntelemaan, minkälainen rytky se on ollut, mutta Sami Pajari on maalissa. No Sami, tunsit sä yhtään varista tossa, joka oli sun noka? Kyllä se aika lailla siinä puolessa välissä se hyppäsi tuohon matkaan ja siinä siinä se vilkutteli tuolla siivellä meille, että en mä tiedä näyttikö se lisää vauhtia vai mikä sillä oli, mutta joo. Siinä se hyppäsi mukaan. Joo, hurjan näköinen. Joo, meillä ei nyt sulle ihan aikaa ole. No nyt se tuli 3 sekuntia jäit, niin miltä se tuntuu jos verrataan siis Evansia Osieriin? No ei se ole paras ole sit, jos me jäätiin, mutta aika kova sade alkoi olla jo siellä alkupäässä, että ei ole helppo pätkä, mutta semmos se on. Eteenpäin, kiitos. Eteenpäin. Joo, näin siis Sami Pajari maalissa ja hurja näkyy täytyy sanoa, kun siinä on kuin Jeesus ristillä konsanaa varistossa Toyota Jariksen keulassa ja valitettavasti hänen lentonsa päättyi siihen ja joo, kaikenlaista.